Jalkapallon valioliigassa Tottenham sai huolestuttavia uutisia, kun englantilaistähti Harry Kane loukkasi nilkkansa sunnuntain kierroksen ottelussa Bournemouthia vastaan. Kane, 24, koki kovia, kun hänen jalkansa takertui Bournemouthin bosnia-hertsegovinalaisen maalivahdin Asmir Begovicin kanssa yhteen. Haaverin jälkeen Kanea hoidettiin kentällä, minkä jälkeen hän linkutti suoraan pukukopin puolelle. Tapaus sattui puolen tunnin kohdalla. Kanen korvasi argentiinalainen Erik Lamela 34. minuutilla. Vielä pelin jälkeen Kanen kohtalo oli Tottenhamin argentiinalaismanagerin Mauricio Pochettinon mukaan avoinna. Toivon, ettei kyse ole mistään isosta jutusta. Olen huolissani, mutta meidän pitää odottaa ja nähdä todellisuus. Pochettino jatkoi. Tällissä Kane loukkasi tismalleen saman nilkan, jonka hän rikkoi hieman yli vuosi sitten. Tuolloin Kane oli sivussa useita viikkoja. Kane on tällä hetkellä valioliigan maalipörssin kärjessä yhdessä Liverpoolin egyptiläislaiturin Mohamed Salahin kanssa. Molemmat ovat iskeneet 24 maalia. Sunnuntain ottelussa Tottenham voitti Bournemouthin lopulta lukemin 4-1.